Ulkona jumppaaminen on kivaa monestakin syystä. Tuu saman tien mukaan tekemään näitä kyykkyjä ja rupea katsomaan, mitä kaikkea sun ympärillä on. Mä kuulen linnunlaulua, mä vähän tarkkailen ja jos sattuisi vaikka, että joku menisi ohi, niin mä moikkaan. Tää ei ole niin vakavaa tää treenaaminen. Samalla kun mä vahvistan mun reisilihaksia ja pakaralihaksia, niin on kiva tarkkailla, mitä tässä tapahtuu tässä ympäristössä. Työnnä reilusti pakaroita taakse. Säilytä hyvä asento selässä, koita pitää rinta eteenpäin. Tänään sattuu olemaan aivan upea keli. Tehdään muutama vielä. Ja jos nyt satut katsoa tätä videoa kotona, niin yhtä hyvin sä voit treenata siellä. Mut painan nämä vinkit, joita kohta tulee lisää mieleen. Ja seuraavan kerran, kun oot lenkillä, niin pysähdy ainakin tekemään muutama liike. Sitten voit siirtää ajatukset jo kohti kesää. Rupee ojentamaan vuorottain jalkaa kantapäätä eteenpäin. Tartu sun melaan, kanootti alle ja oikeasti tässä liikkeessä treenataan vatsalihaksia, eiks vaan? Samalla kun viet melaa vartalon sivuun ja taakse, kurkkaa tilalle. Pitäisi tuntua oikein reilusti. Vatsan kohdalla viinot vatsalihakset saa hyvää kyytiä. Ja tuntuu aika kivalta tuolla rangan yläosassa, kun siellä on kiertoa. Jos susta tuntuu, että tää oli sulle liian helppoa, kaipaat haastetta, hidasta tahtia, tasapainoille, nosta jalka irti, saat vähän erityyppisen treenin. Mä oikein puristan nyrkkejä ja kuvittelen, että veden vastus on tosi voimakas. Kuulet varmaan mun hengityksestäkin jo, että ihan hyvin tuntuu. Teen muutama kerta vielä. Näin. Tää on mun lempiliike. Avaus. Sen jälkeen saat halata itseäsi. Avaat toiselle puolelle. Ja taas halaa. Nyt näinä aikoina, kun ei saa oikein halailla ketään, niin sitä suuremmalla syyllä pitää just halata itseään. Oikeasti tämä liike tietysti venyttää rintalihaksia, olkapäiden etuosia. Meillähän monella on taipumus siihen, että ne alkaa kiristää. Ja samanaikaisesti, jos oikein reilusti avaat, niin sun pitäisi tuntea, kuinka lapaluut lähenee toisiaan. Rutista niitä. Eikä tässäkään haittaa, vaikka seisoisit ikkunan edessä ja näkisit siellä jonkun tai täällä ulkona ohikulkija ja huutasit, että moi! Moi moi! Kiva, me tehdään tämmöistä jumppapätkää just kaikille teille, jotka liikutte ulkona. Joo, tämän nimi on avaus. Tää tekee ihanaa, eiks vaan? Näin, tehdään vielä pari kertaa. Eli reilusti halaus, moi moi, ja sieltä avaus. Halaus ja avaus. Kerran vielä halaa ja avaa päätä siihen avaukseen. Hartiat sinne omille paikoilleen ja palataan taas tänne reisilihaksiin. Mene niin syvään kyykkyyn kuin pääset. Tiukenna sieltä keskivartalosta rinta eteen. Ja sen jälkeen tasapainoille nouse varpaille. Tasapainoa pitäisi harjoituttaa joka päivä. Mun mielestä se on kurjaa. Apua! Musta se on kurjaa, jos mä seison yhdellä jalalla harjatessani hampaita. Mä teen sen mieluummin täällä luonnossa. Tai sitten ihan kotona vaan jumpatessa. Eli nouse varpaille sieltä syvästä kyykystä. Reilusti! Tiukennat sun keskivartalo, eikä se haittaa, jos vähän horjuttaa. Muakin horjuttaa. Muutama kerta vielä. Alas. Tunnethan sä painon siellä kantapäillä koko jalkapohjalla. Ja sieltä keskivartalo tiukaksi ja semmoinen räjähtävä ponnistus. Padam! Muutama vielä. Ylös. Ja ainahan sitä voisi vähän kurkottaa tähtiin asti. Otan vielä katse kerran tonne. Niin ylös kuin saat. Huhhuh. Sen jälkeen pyöritä pikkusen hartioita ympäri. Aika moni meistä katsoo nyt älylaitteilta, puhelimesta ja pädistä näitä jumppaohjeita ja kaikkia muitakin ohjeita. Siksi on hyvä vähän liikutella niskahartiaseutua. Tässä on kysymys ihan vaan siitä, että anna pään rennosti pyörähtää olkapäältä toiselle. Ja kun viet päätä taakse, niin nosta vähän niskaa. Ajattele, että sä venyt pituutta.
ei ole tarkoitus, että ne niskanikamat menis siellä jumiin. Tee muutama kerta vielä. Sen jälkeen voit hyvin laittaa kämmenet tänne pään taakse, puske päätä vähän taaksepäin. Tunne, kuinka veri kiertää siellä niskalihaksissa. Päästä kädet ja vähän heiluttelet toista kerran vielä. Eli kämmenet on siellä takaraivolla. Sä voit myös tehdä tän esimerkiksi heti aamulla, ihan vaikka sängyssä maaten. Puske takaraivoa taaksepäin ja sitten vapautat. Näin mä aion jatkaa tätä päivää. Mä toivotan sulle treeni-iloa kotona tai ulkona. Älä unohda jumppaa. Moi moi!